tässä kuule, kun kattelee tota ympärillä olevan jengin naamoja, niin pistää vähän miettineeksi, että onko ihminen jalostamassa jonkunlaista uutta rotua itsestään? millä tavalla tarkoittaa, että Nyt sä et varmaan tarkoita mitään masentuneita jotain norsunaamoja aamubussissa tai muuta. Vaan siis tätä, miten ihminen on lähtenyt muokkaamaan niinku Että tuntuu, että mitä enemmän on keinoja muokata sitä ulkonäköä, niin sitä radikaalimmaksi menee. Ja sitten sit niinku alkaa jossain kohtaa ehkä miettimään, että et tolt, toltako se sitten näyttää, kun mielenterveysongelmat tulee niin kirurgin veitsen avulla lihaksi. Niin, alkaa... Puhut niinku kos... teostakin kauneusleikkauksista, äh, tota, kirur... mitä nämä nyt on, plastikkakirurgisista toimenpiteistä. Kyllä. Eikö, no ei varmaan nyt ole plasti plastiikkakirurginen toimenpide, mutta siis eikö niitä ole kaikki jotain täyne, täyteaineita, mitä laitetaan. Ja, niin, ja kai se patokliikin siihen lasketaan, joo. joo. Mutta se vaan rupeaa menemään niin, kuin niin överiksi, että et Mä en niin käsitä sitä, että eikö nykyihmisellä ole niin enää riittävästi ongelmia siinä, että ravinto löytyy kaupasta ja kattoon on pään päällä, tällä ei tarvitse sellaisia enää keskittyä, niin sitten ruvetaan niin kuin viemään, että jotenkin... Niin, kuin. niin, no siis, ja sitten jotenkin se, että ehkä jotenkin mun mielestä nyrkkisääntö on ehkä semmoinen, että kyllä, että jos sä huomaat toisista ihmistä, että se on käynyt plastiikkakirjulla, niin se ei ole hyvä juttu. Siis niin kuin, että se on ainakin mulle, että jos sen näkee, niin silloin se tarkoittaa, että sä oot käynyt vähän liikaa. Eli mä tarkoitan, että sit jos ne huulet on tosiaan turborullalla ja, ja sä oot niin näköinen koko ajan, niin kyllä siinä ehkä silloin on ehkä yksi tai kaksi tai ehkä viisikin operaatiota liikaa tapahtunut jo. Niin, tai sitten on käynyt vaan kerran tosi paskalla plastiikkaa kirurgilla se <tosilta> niin, sekin, sekin voi olla, <tosilta> <tosilta> mutta jotenkin mä rakastan sitä, että, jollakin, että jollekin on tullut se, että ne on hämmästyneitä koko ajan, näyttää hämmästyneeltä. <tosilta> Joo, kyllä on <tosilta> okay. se <pikkusen> liikaa kiristetty. <tosilta> niin, <Kyllä>. <tosilta> <tosilta> tota, mutta mut siis en mä tiedä, että varmaan sitten, että kun mä en pääse niiden ihmisten päin sisään, niin ehkä ei ole vielä silleen Jotenkin ehkä on sitten sovellia se tota, ja sitten en kysy, että mitä helvettiä sä ajattelit, mutta tavallaan kyllä se teki, että kyllä tuo, niin kuin, joka päivä tulee kaupungilla vastaan ihmisiä, joiden kohdalla mä hiljaa, enkä välttämättä ihan hiljaakaan totea vaan, että mitä vittua, niin <laughs> kuin, <laughs> ja et, ei saisi nauraa, koska todennäköisesti se on just näin, niin kuin sä sanot, että siinä on ehkä joku minäkuvan kanssa pieniä haasteita, eikä niin pieniäkään. Mikä se oli? Dysmorfinen ruumiinkuva. tai se ainakin sitten okay. tarkoittaa sitä, että... Joku sen se, oli, se tarkoittaa sitä, että et sit sä muokkaat koko ajan, mikä ei riitä, koska sä et ole tyytyväinen itseäsi, mutta silloin pitäisi sitten, niin. tai voitaisiin ehkä pohtia sitä ää, kirurgin vastuuta sitten, että missä kohtaa se potilas tai mahdollinen potilas pitäisi sitten jo, anteeksi, asiakas pitäisi sitten lähettää jo tota, niin kuin johonkin terapiaan mieluummin, kuin sinne veitsen alle. Niin, tai, tai ainakin sitten kieltäytyy, että he, et, et mä en usko, että tämä on ratkaisu sun ongelmiin, mutta tietysti se on niin kuin et, öö, varmaan lääkäreitä, niinku tai lääkäreitä, kaikki lääkäreitä sitoisi joku lääkärivala, että et, tavalla, mut, mut, et, siinä on varmaan plastikkakirurgiakin joku eettinen koodisto, pitää pitää seurata tätä moraalikoodisto, mutta sitten mä en tiedä, näitä lisää ja et, tällaisia, että onko niillä mitään sellaista koodistoa, mitä pitää noudattaa, ja sitten toisaalta, että noudattaako silti vaikka olisi joku koodisto. Niin no, raha. Että, raha on money, show, money, talks <laughs> and bullshit walks, että niinhän se tavallaan, niinku, että, se on sen duuni. Niin, ja se on jotenkin huolestuttavaa, että mieti Suomessa, niin kuin sääntö Suomessa, niin toi mm. täyteaine-bisnes, niin se on ihan täysin villilänsi. Siellä ei mitään säätelyä, ei mitään, niin kuin se ei ole luvanvarasta eikä yhtään mitään. Sä voit ruveta pisteleen, kuulla tuosta noin pistät huoneen tai kämppään yhden huoneen ja teet sinne jonkun hoitola ja tilaat netistä jotain kiinasontaa ja rupeat tykittämään ihmisten feisseihin. Että... Kiitti bisnesideasta. Joo, ei mitään ole hyvä. Patrikin, Patrikin. <laughs> <laughs> mikä se voisi olla joku mä, mä Patrikin vielä. kauneus? En tiedä, en tiedä. Täyttämö. <laughs> no, hiotaan suunnitelmaa vielä, että nimi pitää vaan saada kuntoon, mutta tota, toimenpiteet kyllä tehdään. Joo, ja, se, on, ja... se, on, älytöntä mun mielestä, että tämä on niin mahdollista Suomessa. No kyllä se kuulostaa. Ja, se siis nimenomaan, että se on Suomessa, sanoit, sääntö Suomesta, että meillä on niin paljon kuitenkin, joka asiaan pitää olla niin kuin passi ja lupa ja, ja tutkinto ja tälleen, niin on, on, siinä mielessä on aika erikoista, että, tuommoinen asia on kuitenkin sitten meillä sallittu. Mutta kerro, mä en tiedä, mä tiedän vain botoksin, mm. mutta on siis muitakin Ottaa, no siis joten. joo, mä nyt hiukan opiskelen, kun sattuu yksi artikkeli tuossa silmien eteen, niin sitten täytäaineet on siis sellaisia, että niin että potoksihan on sellainen enemmän hermomyrkky, joka lamauttaa, että sen takia minullakin on siis naama koko ajan sille, ota. <laughs> niin kuin peruslukemilla, <tiiäksä? laughs> että <laughs> mä joudun aina sanoa sulle, että nyt olen Patrick vihainen. <laughs> ja, kyllä, kyllä. <laughs> nyt minua on naurattaa. sanottaminen on tärkeää. Joo, se ]kin. on kyllä totta, joo. Mutta tota, niin täytäaineilla sitten niinku täytetään, että saadaan vähän vaikka kyynel urja tai joo. jotain, joo. mikä nämä No kuitenkin joo, niin jo. niitä vähän pullistettua ja ne huulet. Nehän Joo. siis just on sitä, Joo, että sinne jo. pumpataan sitä jotain. Mutta ne on tosi vaarallisia, koska jos sulla menee väärään paikkaan, vaikka nenässä tai otsa on tosi vaarallinen paikka täytöaineelle, niin silloin sä voit sokeutua, jos se menee sun verenkiertoon. Joo, joo. Tai nenä menee kuolioon tai jotain. Muuta. No joo, mutta eihän kauneus ole ilmasta muutenkaan. Tai Ei, ei joo. Että, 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 ja näin. toisaalta he kauneus on sitten taas katsoen silmässä. <laughs> no se, se, sit se voi olla konkreettisesti silmässä, se kun se täytöaine niin, on siellä. Niin, mutta me voidaan vaikka tehdä silleen, että mä otan silmällä sit pois, niin sitten on kaikki ihan ok. <laughs> että säästyy pitkä penni eikä, eikä hirveästi riskeä, että Patrik käyttää vaan silmällä sit pois. Niin, niinpä. Niin, niin, e, joo, hei siinä kohtaa, jos <laughs> mun naama rupeaa vitsuttaa, niin pistät siihen pöydälle. en tiedä, sun silmällä se ei voi, ei, mutta et voi vaikka ostaa rillit ja laittaa vähän vaseliinia siihen, niin se on <totuut> huomattavasti helpompaa. <totuut> Joo, no hän käyttää, mutta tämä oli hyvä vinkki. <totuut> sit, jo, ja sitten mä ymmärrän myös, mitä tämä tarkoittaa, kun alkaa olla sen keittiön pöydän enemmän kuin päässä. Niin tuota, <totuut> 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 <jo, totuut> mähän on nyt ymmärtänyt tämän asian, että matka siitä 30-40 on hyvin erilainen kuin 40-50. No. Ja, tota, ja kieltämättä itsekin vähän, itsekin vähän silleen kutkuttelee tämä... Tämä niin kauneushoitomaailma. Ehkä enemmän semmoisen niin hyvinvoinnin kannalta, että ei niinkään, että nyt lähtee pumppaamaan sitä naamaa. Mutta mm. Tämähän mun ensimmäinen toimenpide on nyt tämä, että mä olen alkanut pitää tätä hirvittävän tiukkaa niin bonnaria. Mä oon huomannut, että se vetää pikkusen, Ja sitten aamulla, kun mä rajasin silmiä, niin tota mulla meni vähän väärään paikkaan tota eyelineria. Joo. Ja sitten mä huomasin, että se on hirveän kätevää, kun nämä luomet on alkanut pikkuhiljaa niin laskostumaan. Ja, niin, sinne jo. pystyy piilottamaan kaikenlaisille asioita. Sitten tajut, että ei helvetti, että siellä niin kuin, riittää sitä silmäluomea. koska niin, niin, että voi muuttua niin kuin pitkällä aikavälillä joku kätevä semmoinen e-pillerin säilytyspaikka. Tai että, et, et, et jos unohtaa, niin sitten voi katsoa sieltä. Niin täällä muuten oli tämä yksi Esimerkiksi, mutta sitten taas toisaalta, mitä syvemmäksi ne e-pilleritaskut tulee, niin, sitä, niin vähemmän niitä enää tarvitaan. Niin, niin, tämä niin vähän tällainen. Ehkä sinne mm. voi heittää kuin sätkän tai jonkun. Siis mun kaverilla on tota, tämä mennyt niin sivuraiteelle, mutta mun yhdellä kaverilla on tapana säilyttää puhelinta rinnoissaan, koska hänellä on sen verran iso rinta. että sinne mahtuu aika isokin niin kuin iPhone. Niin sitten mä alkanut miettiä sitä, että kun tämä mun tilanne, kun tämä naama rupeaa tästä nyt niin kuin laskustumaan alaspäin, niin et mitä, mitä mä voisin tosiaan keksiä tuonne sitten tuonne silmäluomitaskuihin, että täytyy vähän miettiä sitä. Se että on endless tuli. possibilities Kyllä. Sä voit alkaa salakuljettaa asioita. Mm. <laughs> ei ehkä puhuta tässä, kun voi kuulla tämän. Totta, mut, mut kiitos sit... tästä bisnesideasta. <laughs> kyllä, kyllä mutta se on aika pieni määrä ainakin toistaiseksi. <laughs> ei, sä <laughs> tiedä, Tata... sä et, et ole nähnyt. Joku timantti, ehkä joku timantti, niin sit se on niinku sen arvosta. Joo, mutta tota, tai kun sä sanoit, että 30-40, niin mulla jäänyt yhdestä biisistä, yhdestä biisistä sellainen lause mieleen, jossa sanotaan, että by, by the time you're 40, you have the face that you deserve. Eli siinä, kun olet 40, 40 niin silloin on ne kasvot, jotka ansaitset. Mutta se on hyvin sanottu. On. Ja sitten tavallaan tuo matka 30-40, niin kyllä mä sanoin samaan huomioon, että kun mä olin 30 ja huomasin, että mä olen kaljuuntuu, niin kyllä mä olin niin kuin aivan – aivan paskana Voin siitä. kuvitella. Siitä, mutta se oli, sit mä toisin, että hei, on kasvaa parta, ja sitten parta tuli kivasti muotia, ja sitten näitä lippiksiä saa kaupasta. Niin, niin tota, mutta mut se täytyy sanoa, että kun silloin joku pari viikkoa sitten oli täältä puhelta sit näistä hiusten siirtohommista, ja just, että kun mulla on tämä lippis aina päässä, niin, niin... mulla alkoi sen jälkeen tulla Instagramiin niin pelkästään turkkilaisten tota, noiden hiusten mainoksia, että tota, kyllä ne kuuntelee meitä. Kyllä, että on vielä lähtenyt silti selvittämään, kartoittamaan enempää. asiaa. ei, en, tota ei, asia, ei Mutta hei, toi oli kiva, nyt sä sanoit ton, ton lauseen tuosta biisistä, niin no hmm. okei, mä oon nyt ihan ok sitten no, selvästi niin, selvinnyt joo, tästä. Se on. joo. Kyllä. Että tota... kannattaa, kannattaa hyväksyä se tosiaan. Joo, joo. Ei siis, muutu. Nyt kun mä puhun siitä ruumiinkuvahäiriöstä, niin mullahan on oikeasti ollut sellainen niin kuin parikymppisenä. Okei. Okay. Joo, ja siis No mä olin onneksi persaukinen ja ikäkään nyt ei ollut varmaan niin paljon, että olisi pystynyt lähteä tekemään ties mikä niin kuin, demoni, mummi, pappa, mamma tässä istuisi. ja tiedä yhtään mitä implantteja mä olisin itse ja kaikkea mahdollista. Mutta tota, niin se oli aika sille rankkaa, että kun kaikki mitä sä itsessäsi katot, niin on vaan hirvittävän rumaa. Että on se sun niin, kädet niin. tai kynnet tai ihan mitä vaan, niin kaikki on vaan niin kuin mm. kamalaa. Niin sillä niin tiedän sen, että miltä niin. semmoinen voi tuntua. Mutta kyllä se varmaan se pysyvämpi ratkaisu tuohon asiaan on se, että sä oot saanut sen niinku ajatus maailman kuntoon, että se ei ole niinku totta. Että se kyllä. On sun, sun sub subjektiivinen näkemys itsestäsi siinä tilanteessa on ollut jo syystä X, toi. Niinpä, kyllä joo. Ja se, se on just niin että, et kyllä ne ongelmat pitää niinku hoitaa ja, ja hyväksyä, että tällainen mä nyt olen ja mä en muuksi muutu. Ja, ja, täs niin tässä en tämän, en niin, tässä ja tässä paketissa elämän nyt mennään... Tässä mä en ole. mä ja tässä paketissa elämään nyt sitten mennään. Vähemmällä pääsee, ja, ja helvetisti halvemmalla, ja varmasti vähemmän komplikaatioita tätä Kyllä. Mutta on tosiaan, eikö se ollut jo, tai että et kyllähän sitten tavallaan, niin että en mä tuomitse mitenkään kaikkia jotakin kosmeettisia operaatioita millään tavalla, mutta ehkä se just on se, että et mikä se on niin kuin se, että et kun siinä olisi joku sen yhden kerran ja sen sadan kerran välissä, joku niin niin et, kultainen et, kestivie. Niin, niin. Mm -hmm. et, et ehkä, minkä mä sanoinkin mun mielestä alussa, on se, että jos se niin tavallaan näkee, niin sitten se mun mielestä on niin kuin mennyt jo vähän yli. Mutta sitten taas musta tuntuu, että osa haluakin, että se näkee, koska jos sä katsot vaikka jotain Jenkkien Desperate Housewivesia, niin sulla pitää olla tietynlainen face. Että sä kuulut siitä, se, se, siitä naamastakin on tullut jo tietynlainen statussympaali. Ihmiset vaikka tietää, että hei, toi naama on ollut muuten helvetin kallis. Niin. Niin, ja sitten se, että, että kyllä mä toisaalta voin ymmärtää, että jos sä oot, mä nyt lähtisin tästä vaikka johonkin jenkkeihin. Niin. Muuttaisin niin. jonkun töiden perässä sinne, vaikka miehen töiden perässä, koska munhan osa sitten varmaan olisi olla tämä e, e, tota, epätoivoinen kotiäiti sitten siellä. Niin sitten kun sä katot niitä ympärillä olevia naamaa, mitkä näyttää siltä samalta, niin ehkä siinä tulee sitten semmoinen, kun ihminen on kuitenkin ryhmäeläin, niin tulee semmoinen mm. Niin. ryhmäeläin. Et, <laughs> lauma Lauma-eläin, lauma kiitos. <laughs> niin. Joo, joo, no varmaan, varmaan <laughs> mutta jotenkin en mä tiedä, niinku että missä vaiheessa, että mä vaan ihmettelen. Mä olen tavallaan nyt ketään ehkä sille nimeltä, nimeltä mieleen, niin ehkä se ole tarpeellista myöskään mainita, mutta että, et tavallaan semmoisia, niinku että kun ne huulet on tosiaan niin, niin, helvetin törrällä, että ne tavallaan vetää, jos sitä niin kuin, ne menee, niin kuin, tätt, siellä on niin kuin hyppärin, no, toi Lahden mäki tuon se 90 mäki on niin kuin tästä tälleen näin. Niin, Räkäränni. Niin, että ja se on semmoinen ränni, että sitten tavallaan, että kun se räkää tulisi, niin se varmaan menee täältä näin. Niin onko se, että kenen mielestä se on hyvän näköistä? Onks, mä en puhu nyt niistä, jotka, jotka on tehnyt sen itsellensä, vaan onko tuolla ihmisiä, miehiä, naisia, jotka tavallaan katsovat, että vittu toi on jees. On niin, ihanan siis, näkö. Joo, mä ymmärrän, mitä sä Sitten kun se, se huuli lähtee ylös vielä, että nenästä, niin. että se on turvonnut tämä koko niin kuin tää nenän alusta. Mm. Niin tota, mietin kanssa samaa. Ja sitten mun mielestä semmoista ihmistä on hirveän epämukava. Niin katsoa, kun hän puhuu, kun sillä on kaksi kumipatiaa noin, niin. niin. se näyttää niin kuin, tulee sinne olo, että tiedätkö, että onko siinä mitään tuntoakaan niin. enää tai jotenkin, mutta et, no jos se on, ihminen sitä toivottavasti tekee ainakin itsensä takia. Joo, jo, sitähän se ei tarvitse olla kenenkään muun mielestä hyvänäköistä, kuin sen itsen takia, ei. mutta Kyllä mä väitän, että on paljon semmoisiakin naisia esimerkiksi, ketkä tekee sitä sen takia, että näyttelee miesten mielestä Niin no, tätä mä ehkä just niinku tarkoitan, että onko niitä jossain, no varmasti on, koska meitä on niin moneen junaa, ja niin, kaikki preferenssejä on niin paljon. Ja siis en missään nimessä, jos joku haluaa tehdä itsellensä noin, niin te vaan, ei se ole multa pois, että millään tavalla, mutta mä en dikkaa siitä. Kunhan tuon niitä mun naaman eteen. Niin tai sä et, sä et tuu mun naaman eteen, se niin, niin. Vaan, niin kun, ei siinä mitään, mutta jokainen saa mun mielestä ihan, kunhan se ei muita satuta, Niin. That's fine. Mutta pidetään kuitenkin ne herrat herroina ja rengit renkeinä.